trabajar adelante. Antikiskinen polttaa kakkoselle. Ensimmäinen pol. Lyömässäni kolme. Jaakko Kemppainen, joka siirtelee Salmela kakkoselle, eikä itse ykköselle. Valo tarttuu neljä, Johanne Luhtavaara. Tavaran näpätyksen jälkeen pesät täyteen. Syntyvää ilmapallo-elantotilannetta tulee selvittelemään toveri 10 Ravi Ruokojärvi. Ruokojärvi lyö kovaa keskelle. Sillä sen tyylikon avausjuoksu, sen tuo Oskari Salmela. Ruokojärven viimeinen laittamaksi hänestä toinen palo. Lyömällä 5 Paavo Kaasila. Kenttä tyhjenee haavoihin. Löydään nyt Lipon kapteeni numero 6, Eetu Suvi. Suvi ykköselle. Numero 7 on Samuli Pohjola. Thank you.
Pohjola järjestelee etutilanteen. Joma 8, Santeri Tulkkinen. Sen lyönnillä pesäkkeellä täyteen. Kahden palon äälähti tilanteeseen lyönnä kohdalla 9, Santtu Luhtavaara. Luhtavaaran lisäksi Oululla käytettävissä 2 jokeripelaajaa. Tässä sen kakkosjohto lyönnillä etuutensa täyteen. Lyönnä nyt jokeri kymmenen Roope Haapsalo.
ollut nyt tuossa vuorossa aloittaa joka kärki Ari Lankinen. Lankinen ykköselle. Vielä kaksi Oskari Salola. Salmella viimeinen laiton hänestä. Ensimmäinen palo. Ykköstilanteeseen jatkaa kolme Jaakko Kemppainen. Kemppainen pistää pallon väliin. Etuiset täyteen. Vuoden 4, Jonne Lustavaara. Varaa varsin lyönnillä takavansa täyteen. Hän kuitenkin palaa itse ykköselle. Paloja kaksi ja lyönnässä viisi Paavo Kaasila. Kaasila lyö. Lankinen tuo. Lippu siirtyy 2-0 johtoon. Etutilanteeseen lyönnetty numero 6 Eetu Suni. Kyselle tulee kolmas palo. Sippa on käyttänyt 2 sisävuoroa. Ensimmäistä jaksoa johtaa 2-0. Viimeinen toisen tasoittava lyönnit aloitti Valtteri Piirainen. Valtteri haavoittui ykköselle. Lyödään 8. Aleksi Heikkilä. Saattelu tehtäviin 9 Kalle Kuosmanen.
Se saa ykkösen läpi. Numero 2 on Matias Pihkala. Etupesät täyteen. Lyöntys aikaa 3.5. Kolmaselle on sijainen palo. Liikmanen kakkoselle ja Kiiskinen jatkaa lyöntejä. Kakkoselle haavoja. Kenttä on tyhjä. Lyömässä 5 Jussi Korhonen. Jussi ykkösellä, lyöntipaikalla 6, Juuso Väisenen. Samuli Pohjola. Pohjola vapaalla ykkösellä. Numero 8 on Santeri Pulkkinen.
Karjalahden ykköselle. Vaihto Lehterissä Oskari Salmela. Lahtinen kakkoselle. Salmela haavoittuu. Lyönnässä johdon 11 Sami Ojala. Ojala ykköselle. Ja etutilanteeseen tulee lyömään 3 Jaakko Keppainen. Kolmoselle tulee ensimmäinen palo. Heti perään ykköselle toinen palo. Sami Ojala on yksinäisenä etenemään kakkoselle ja lyödä sinne 4. Jonne Luhtavaara. Luhtavaara ykköselle. Etutilanteeseen lyö 5 Paavo Kaasila. Kaasilan näpy tulee Ojalan kolmoselle. Kaasila järjestää pesä täyteen. Kahden palojen lähtötilanteeseen lyömään jokeri 10, Rami Ruokojärvi. Kotipesään kolmas palo. 2,5 vuoroa pelattu. Valtteri Piirainen ja Aleksi Heikkilä haavoittuvat. Tyhjä kenttä lyö 9 Kalle Kuosmanen. Kalle Kuosmanen haavoittuu, Ville Seppänen jatkaa maalin parvessa.
edellisen versioon lataa se kakkospuolelta etenee suoraan kakkoselle. Lisästä kolmaselle ensimmäinen palo. Kiskeneelle etupäsä täyttäen. Tilannetta selvittelemään neljä. Kalle Kati on uusi koppi. Kalleita pienopäätöksellä jyhillä. Tapaatte saa täyteen. Yhden palon ajalähtötilanne tulee selvittelemään numero 5, Jussi Korhonen. Kotiutus kantaa kopiksi. Matias Lippanen haavoittuu. Tällä lyönnillä kolme haavaa. Tyhjän kettään lyömään viime kapteeni Juuso Väisänen. Väisenä ykkösellä. Saattelu tehtäviin. Jokeri 12, Ville Leittikoski. Leittikoski lyö etupäsä täyteen ja lyömään tässä tilanteessa viimeinen lyöjä, ellei syty kahta juoksua. Jokeri 10, Roope Haapsalo. Kolmaselle toinen palo.
tekee kolmannen palon. Siirrytään ensimmäisen jakson neljänteen vuoropari. Sivuille mitä aloittaa numero 6 Eetu Suni. Samalla pohjalla lyhdeltä. Kaksi haavaa etukysiltä. Numero 8 on Santeri Tulkkinen. Myös Tulkkinen haavoittuu. Numero 9 sattuu Uhtavaara. Lyömään jokeri 11, Sami Ojala. Ojala ykköselle. Saattelutehtäviin Ari Lankinen. Lankinen siirtelee ensiksi Ojalan kakkoselle, mutta seuraava yritys menee kopiksi. Kuten myös Lankisen viimeinen. Tyhjä kenttä lyönyt jokeri 12 Kasperi Salmela. Salmela etenemään. Numero 2, Oskari Salmela. Kakkoselta ensimmäinen palo. Yksi koron haakoi syksykupin. Oskari Salmela haavoittuu. Numero 3, Jaakko Keppainen. Thank you.
tästä etutilanteen. Jönään 5 Paavo Kaasila. Kakkoselta Soinekalo. Kaasila ykköselle ja nyt maalavartajan tässä tilanteessa viimeinen lyöjä, ellei se nyt kahta juoksua. Jokeri 10, Rami Ruokojärvi. Johan Luhtapara aloitti. Vuorossa viimeisen lyö ja viimeinen lyönti. Kolmaselle tulee kolmas palo. Lippo on käyttänyt sisävuoronsa ensimmäisestä jaksolta. Pentti Koski haavoittuu lyömään 8, Aleksi Heikkilä. Heikkilä ykköselle lyömään Kalle Kuosmanen. Kaksi haavaa etukäsiltä. Tuija Kettään lyö numero 1, Lisa Pärsylä. Ja sen lyö 2 Matias Tyttönen. Kakkoselta ensimmäinen palo. Lispana ykköselle lyödään 3. Matti Kiiskinen. Etupäiset täyteen lyödään 4, Kallatapio Huusko. Kalle toki siirtelee etenee takapesille.
Karilahkin hakee tuohon pahan painavan löysä kopiksi, Kallisempi haavoittuu. Lyömäinen kriisi, Jussi Korhonen. Tänä yhdellä talolla lyöntipaikalla jokeri 10, Roope Haapsalo. Haapsalo lyö, Matias Liikkonen tuo, Jyö avaa juoksupili. Savala Matti Kyyhtiön kolmoselle Jussi Korhonen. Roope viimeinen lyönti laiton hänestä toinen palo. Tähän väliin Jyö käyttää aika lisää. Valtteri haavoittuu, lyömään tässä tilanteessa Jymeri viimeinen lyöjä. Numero 6, Juuso Väisänen. Ja korjataan on tietysti vielä Jokeri Ville Seppänen. Juuson lisäksi. Laiton. Mikko voittaa ensimmäisen jakson juoksuin 2-1. Kärkänen jatkaa Misa Märsilä. Ja jälleen ykköselle. Numero 2 pelaajat Akki Kiistinen.
edelleen pallo Polttonen. Etumensa täyteen lyödään pitkä numero 3, Matias Littanen. Etukäsitä Havel lyödään numero 11 Ville Seppänen. Ville Seppäsestä numero 4 Kalle Topio Huusko. Kalatakin lähtee eteenpäin. Ykkös kolmas tilanteeseen lyömään, eli jokeri 7, Valtteri Kiiran. Pesät ovat täynnä. Palautetta ei lähti tilanteen tulee sen liittyen. Numero 5, Jussi Korhonen. Korhonen lyö, missä on Pärsilä tuo. Hymyn avaus juoksu. Ja samalla pesät jälleen täyteen. Lyöntipaikalle jokeri 10, Roope Haapsalo.
se me mató. Ei lähtee lyönyt kymmenkapteeni numero 6 juu, se näin se meni. Ari Lankinen polttaa kotikesään. Toinen palo. Ja Jussista perään kolmas. Matias Wismanen polttaa kakkoselle. Oskari Salalla ykköselle. Lyönnän kolmen Jaakko Keppain. Keppari järjestää etutilanteen. Kymmenet neljä, Jön Eluttavaan. Valtteri Piiranen tekee toisen palon. Mitä Marsilla hoppi haavoittaa? Kaksi joten ei jää. Tuhja kattelu jo viisi, Paavo Kaasila. Kaasilla ykkösellä löytä, se Lipon kapteeni numero 6, ei tuu suhi. Samuli Pohjola siirtelee Paavo Kaasilla kolmoselle. Etumisiltä haloja. Lyönnään kahdeksan, Saperi Tuukkinen. Sattunutta vaaralla on pallo paljon. Paavo taas laittuu tasoitusjuoksun yhteen yhteen. Tuntavaara ykkösellä. Lyöhän se johdari 12, Kasperi Salvala.
Kovalla vedotaan. Väärään saa kuitenkin oikea. Ykköselle. Kasperi Salvelasta kolmas palo. Hyvin löynyt toisessa vuorossa aloittaa numero 6 Juuso Väisänen. Väisänen ykköselle. Numero 7 on Valtteri Piirä. Tästä ensimmäinen palo. Ykköstilanteeseen luodet Aleksi Heikkilä. Etupesintä Haapoja, numero 9 Kalle Kuosmanen. Kalle tuotetaan ykköselle. Tuodaan numero 11 Ville Seppänen. Kalle haavoittuu, Ville jatkaa tyhjää kettä. Ville ykköselle lyönnissä Vesa Varsila. Viidensettänä kakkoselle, Isasta tulee toinen palo ykköselle. Leuvaimet 2, Antti Kiiskeä. Etutilanteeseen lyö Matias Litmanen. Litmanen pomputtelee Ville Seppäsen kolmoselle. Pesät ovat täynnä. Kahden palon ajolähtötilanteeseen lyö 4 Kalle Tapio Huusko.
Tällä kotia lyö pallon väliin. Ville Seppänen tuo itselle 2-1. Mainio. Kokkunapäätös Toopasta Kalle Tapiolla. Näin saadaan kesät jälleen täyteen. Ja aion lähteä paukuttamaan Jussi Korhonen. Jussi lyö jälleen väliin. Ajot jatkuvat ja lyönti paikallaan Roope Haapsalo. Haapsalo lyö. Matias Litmanen tuo Jyville 4. juoksu. Lyödään muun kapteeni Juuso Väisenä. Väisänen haavoittui lyömään 7 Valtteri Piirainen. Valtteri ykköselle lyömään 8 Aleksi Heikkilä. Siinä ollaan etukäsiltä tyhjäkenttään lyömään numero 9 Kalle Kuosmanen. Kalle pääsi ykköselleen, lyömässä on nyt jokeri 12
Ville Veitikoski. Veitikoski pistää tästä paikoon. Numero 1 on Mika Pärsylä. Mika Märsylä järjestelee tätä täyteen. Kahden kolon äylähtö tilanteeseen lyömään. Numero 2, Antti Kiiskinen. Kotiksi yritys kopiksi Mari Lassiselle. Kalle haavoittuu. Ja siitä tekee teknisen palon. Tavalla Oulun liitolyönnit aloittaa numero 1 Ari Lahtinen. Se lähtee kotiin. Lahtinen haavoittui. Luotopaikallaan johdon 11 Sami Ojala. Pojalla ykköselle lyömään 2 Oskar Salvaa. Etukäsä täyteen. Numero 3 on Jaakko Poppainen. Aaleksi Heikkilä. Ensimmäinen palo. Edellisestä uudelleen täyteen, mutta lyödään 4, Johanne Luhtavaara. Kuntavarovinkarillekin laittomaksi hänestä tulee toinen palo. Tähän väliin Pekka Hepokangas pyytää Lukolle aikalisän. Aikalisen jälkeen etutilanteeseen lyö numero 5 Paavo Kaasila. Matias Lippanen tekee kolmannen palon.
Järjestelee kesät täyteen. Lyövänne kriisi Jussi Korhonen. Appalo lyö, Ville Seppänen tuo, Jime siirtyy 5-1 johtoon. Pesät jälleen täyteen. Lyödään 6, Juuso Väisenen. Seitsemän Valtteri Piirainen. Valtteri
Patri Ykköselle lyömään jokeri 12, Ville Veikki Koski. Ja ilmeisesti siinä palo tulee sitten. Mielenkiintoinen tilanne. Paloja on kaksi. Ville Veikki Koski haavoittuu. Lyömässä Aleksi Heikkilä. Alussa kolmas palo. Tivo lyhyt kolmannen tasoittavalla aloitti ja peri 11 Sami Ojala. Ojala haavoittuu. Lyömään jo peri 12 Kasperi Salvela. Kasperi Salvala haavoittuu, lyödään nyt 5, Paavo Kaasila. Polttaa kakkoselle. Eetu sanoi ykköselle ja lyömässä 7 Sabeli Pohjola. Pohjola järjestää etutilanteen. Lyömään jokeri 10 Rami Ruokojärvi. Ruokojärvi järjestää pesät täyteen. Aina on tilannetta purkaa.
Kukkaa numero 8, Santeri Pulkkinen. Edusumi ei ehdi takaisin kolmoselle. Paloja 2. Jatketaan etujatseella. Etupesintä haloja. Samuripohjalla yksinäisenä etenejänä kolmosella. Lyömään 9. Sattu Luhtavaara. Ykkösille tulee kolmas palo. Kolme vuoroparia on pelattu täyteen toista jaksoa. Kimi johtaa juoksuille 5-1. Tuulin neljännen vuoron lyönnit aloitti Isa Märsylä. Isa haavoittuu lyönnään Matti Kiiskinen. Kiitos puhtaan se kakkospuolelta. Edelleen suoraan kakkospesälle. Lippainen haavoittui lyömässä Ville Seppänen. Ja harha heitto kolmoselta, mutta siellä on Ari Lankinen taidosti varmattomassa. Kiiskinen kolmosella, Ville Seppänen etenee kakkosella. Kalle-Lävi Huusko ja Antti Kiiskinen haavoittuvat. Lyömään 5, Jussi Korhonen.
Jussi Korhonen järjestää ykköskolmas tilanteen. Lyömään jokeri 12 Ville Veittikoski. Salo lyö, Ville Seppänen tuo, Jyme siirtyy 6-1 johtoon. Samassa Jussi Korhosesta ensimmäinen palo kolmoselle. Roopesta toinen palo. Lyödään Juuso Väisänen. Haavoittuu. Numero 7, Valtteri Piirainen. Valtteri haavoittuu, lyöntipaikalla 8, Aleksi Heikkilä. Heikkilä järjestelee Ville Veittikosken koloselle. Heikkilä haavoittuu. Lyömään tässä tilanteessa viimeinen lyöjä, ellei syötä yhtä juoksua. Numero 9, Kalle Kuosmanen. Veittikoski on irti kolmaselta. Kolme paloa Jyme on käyttänyt sisävuorossa toiselta jaksolta.
Vankilä ykköselle. Rotaksi on Oskari Salatala. Etupesä täyteen. Numero 3. Jaakko Keppainen. Keppainen lyö läpi kolmospuolelta, sillä Ari Lankinen tuo tilanteeksi 6-2. Oskari Salmala kuitenkin palaa kolmoselle. Ja Keppainen on kakkosella ja lyö se 4, Jönne Luhtavaara. Luhtavaara haavoittuu. Tuomari 11, Sami Ojala. Paavo Kaasila välilyönnillä Lipolle takatilanteen. Yhden joudun laitohan. Toinen palkusi on Lipokapteeni Eetu Sotila. Kahden palon ajanlähtö tilanne. Jokeri 10, Rami Ruokojärvi. Ruokojärven Surjainen putoaa kenttään ja tuottaa 2 juoksua. Lippo kaventaa 6-4. Ykköskolmas tilanne ja lyömään 7, Samuli Pohjola. Pesä täyteen. Kahden palon ajalähtöön lyömään 8, Santeri Pulkkinen.
Kivaisenen tekee kolmannen palon, Jimi voittaa toisen jakson juoksun 6-4. Ottelussa edetään supervuoro pariin. Visa Värsylä. Kiiskisen vaihtelyönnistä lippu heittää harhaan, Misa Märsylä etenee kolmoselle, Kiiskinen itse kakkoselle. Lyömään Matias Lippanen. Sillästä ensimmäinen palopatikosään Kalikapion lyönnistä. Nyt ajonahtelee Jussi Korhonen. Antti Kiskinen haavoittuu. Kaksosen tulee kolmas palo, Jimi jää juoksusta supervuorossa. Ari Lankinen aloitti Lipon tasoittavan lyönnit. Jussi Korhonen poimii kopin, Lankinen haavoittuu. Lyönnäjoveri yksilöstä Sami Ojala.
Talven Virusko tekee kakkoselle ensimmäisen palon. Kaksi yksi. Palkitaan hetken kuluttua valmista joukkueesta paras pelaaja.